Tällä videolla käydään läpi meidän suosituimmat sängyt ja niiden erot. Tämä on meidän myydyin sänky, Lapland Jenkki. Sitä käytetään esimerkiksi Laplands Hotels-ketjun hotelleissa ympäri Suomea. Tämä sänky on suunniteltu kestämään kovaa käyttöä ja tarjoamaan laadukkaat unet monenlaisille nukkujille. Hotelleissa tämän sängyn kanssa käytetään aina Memory Foam petauspatjaa. Kotikäytössä suosituin yhdistelmä on kuitenkin Pulse Latex petauspatja. Jäkkyyksiä meillä löytyy 3, Medium, Hard ja Extra Hard. Ja näitä sä pääset testaamaan täälläkin. Hotelleissa käytetään yleensä tätä Extra Hard-versiota. Jenkki 3 on hieman napakampi versio Jenkki 2 sängystä. Tässä mallissa rungossa ei ole jousia, mikä tekee sängystä jämäkämmän. Joustin patja on kuitenkin sama kuin Jenkki 2. Tämä sänky sopii erityisesti nukkujalle, joka haluaa hyvin napakan jenkkisängyn. Premium Jenkki on jenkkisängyistä ylellisin vaihtoehto. Se on korkeampi ja siinä on useita jousikerroksia. Alla 5-vyöhykkeinen pussijousisto ja päällä 7-vyöhykkeinen pussijousisto. Tämä rakenne tukee selkärangan luonnollista suoraa linjaa. Tämä sänky on huomattavasti pehmeämpi kuin meidän muut jenkkisängyt. Saatavilla on Medium ja Hard-mallisto, joita sä pääset testaamaan täällä. Premium runkosänky on Premium Jenkin sisarmalli. Siinä on samanlainen 7-vyöhykkeinen pussijousisto, mutta vain yhdessä patjassa. Tämä tekee sängystä hieman napakamman. Hotelluksus moottorisänky on suunniteltu myös hotellikäyttöön. Molempia puolia voi säätää erikseen ja tämän kanssa me suositellaan tällaista hommallista petauspatjaa. Jäykkyyksiä on Medium ja Hard. Pulse Latex on kotikäyttöön suosituin petauspatjamme. Se on luonnonkumista Belgiassa valmistettu erittäin hengittävä lateksipatja. Se sopii erityisen hyvin jäykän jousituksen päälle tuomaan pintapehmeyttä. Pulse-tekniikka tekee patjasta erittäin korkealaatuisen. Memory Foam petauspatja muotoutuu nukkujan mukaan. Se sopii erityisesti selällään nukkuville sekä Memory Foamin ystäville. HR35 on suosituin petauspatjamme hotellikäyttöön. Se on vähän paksumpi, joten se tarjoaa riittävästi pehmostetta myös painavammalle nukkujalle. Patjassa on 2 puolta, pehmeämpi ja napakampi. Superior-sarjan patjat edustavat petauspatjojen premium-luokkaa. Niissä käytetään paljon luonnonmateriaaleja, villaa, puuvillaa sekä jousikerroksia optimaalisen hengittävyyden ja mukavuuden saavuttamiseksi. Niistä löytyy kaikista talvi- sekä kesäpuoli. Showroomilla sä pääset testaamaan kaikki nämä sängyt ja petauspatjat itse. Eli varaa aika, niin meidän asiantuntijat auttaa sua löytää sulle sopivan yhdistelmän.